All right. Moro vaan kaikille. Tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Moro. Täällä ollaan tänään taas snowscoottailemassa Oivan kanssa. Missäs me ollaan? Me ollaan itse asiassa Himoksella. Kyllä. Päästiin jo eilen mestoille, mutta oli sen verran huono keli. Täällä tuuli ihan sikana. Ei ollut kauheasti aikaa täällä parkilla, ei ehditty kuvaa, mutta tänään aloitettiin nyt. Tänään on ihan unelmasää, kaikki on ihan 5/5. Kyllä. Uusi parkki, jolla Oivan kanssa ennen testattu. Ja joo. Tänään ajateltiin ottaa vähän mestoja testiä ja katsotaan mitä täällä Himoksella on tarjottavana. Kyllä. Eiköhän oteta. Mä mietin, että heti ekaksi tietysti silmään osuu tossa tommonen, mistä toi nyt kutsuiks, tommonen Hyndä. Mä oon sit pari kertaa mennyt, mä voisin ottaa vaikka alkuun jonkun tempu. Ja hei, mulla on itse asiassa, mä kuvailen täältä omalle kanavalle kanssa. Mä oon vähän laiskempi editoimaan kuin Veeti, se yleensä tosi ahkera noitten kanssa, että se julkaisee videot heti. Mulla ainakin kestää vähän kauempaa, mut mä yritän saada kans täältä mun kanavalle videon. Ja se mun kanava on tässä näin, niin käykää tilaa se ihmeessä. Mut hei, sanot se Oiva, et sä haluat vetää vaikka eka tosta. Joo, kyllä. Ei mini. Kautaan, mitä me saadaan aikaa. Kyllä. Moo. Ok. Me itse on pari kertaa hakenut vähän tatsia tohon ekaan hyppyriin. Koitin siitä äsken, ennen kuin me otettiin kuvaa, niin kolmosia ei ihan mennyt. Mä lähden nyt koittaa kolmosia uudestaan. Tulee GoPro aina. 360 IDs. Oi, pikkasen jäi vielä vajaaksi, mutta kyllä lasketaan. Ok, metsikelas aloittaa ihan vaan triple vipille. Saatte tällä kertaa vaan GoPro angle, mut katsotaan miten sujuu. Tää oli tollanen kunnon airwalk tyyppinen. Vaan ilmassa tanssahtelen siellä. Ok, mitä lähtee seuraavaksi? Right. Tossa on tollanen, aika hyvin täällä on niinku tämmösiä kaikkia reilejä. Tää on hauska kulma ton yhden reilin reunassa. Mä ajattelin, et mä en kauhean usein tee tuo temppu, et mä oon vähän haastaa itteeni. Mä koitan priita siitä, katsotaan lähteeks. Alright. Sieltä tulee Oiva priitlipillä. Milkein. Ensimmäisellä yrityksellä. Seuraavalla menee päälle. Ekkaks menee nextin. Joo. Änget vaan jalat. Yes. Ihan 5/5 ländi, come on. Joo, ok. Nyt kuvattiin pari klippiä FS-kanavalle. Tultiin nyt tähän alas, niin me mennään seuraavaksi syömään. Ja joo. Sitten mennään sen jälkeen sinne toiselle puolelle, että siellä on kuulemma sellainen iso parkki, missä me saadaan ehkä lisää klippejä. Tai mikä se on, streetiksi sitä sanotaan, kun se on laskettelurinteessä. Mut joo, nähdään ehkä siellä syömässä. Tultiin pienelle safkabreikille. Nyt on kyllä tässä on sitä jotain. Kattokaa nyt kuin hyvä, monipuolinen safka. Siinä on jotain, siinä on ruokaa lautasella Oiva. Tässä on sitä jotain kyllä. Mutta ei, sessarit varmaan jatkuu kohta, että tultiin pienelle breikille. Niin. Nähdään myöhemmin. Nähdään, ja varmaan siellä isommalla puolella, missä on niitä mega, mitä mä oon nyt neuvottanut tässä viimeiset 5 tuntia. Että me mennään seuraavaksi sinne, missä on ne mega isot hyppyrit, me mennään sinne. Oh. Käykää kattoo skuuttaus vlogin. Käykää kattoo finskuutterin vlogin. Sitten tulee ulos. Jep, okei, nähdään sieltä. Oi! Melkein. Ai, nyt päästiin tänne isojen poikien puolelle. Lähdettiin heti koittaa tällaista porrasreiliä. Ei ihan mennyt päälle vielä, mutta pistää ländi. Nextin. Oi.
siitä. Eka tommonen reili varmaan koskaan snowscootilla. Onko sit on seuraava reilin vuoro? Tää on tämmönen niinku C-kirjaimen muotoinen. Tämmönen kaareva. Oiva kelas koittaa tätä seuraavaksi. Katsotaan, miten miehen käy. Melkein kokonaan, ehkä vähän jäi vajaksi. Oiva haluu vähän paremmin. Oi, ja vielä vippi ulos. Kovaa. Ja sieltä vielä. Mikä toi, onks toi Rainbow Raili? Se vielä lainis sieltä. Nice. Joo, meitsi on tosiaan tänään aika väsynyt. On tullut tässä tän päivän aikana huomattua, niin jotenkin ei ehkä lähe ihan tänään, niin ei se mitään, onneksi Oivaa tässä, niin Oiva sanoi, että se voi sendellä teille kaikkea tähän V-logiin. Ja nyt on vissiin backeri tulossa tosta. Kulmas tossa noin. Moni haluu varmasti nähdä backeri snowscootin. Eikä oo video ilman meitsi volttiin, joten niin. Pakko se on tehdä. Joo. Käydään. Eli nyt tulee backeri. Käydään tekee. Okei, Oiva vetää sittenkin tästä flyboxin yli. Mä luulen, että se menee tosta kulmasta, mut tulee näköjään boksista sitten. Oi, ekalla. Nice. No niin, nyt ollaan tultu tänne jättihyppyreille. Oi vois, sendaamassa nyt. Kyllä. Mitkä fiilikset? Miltä hyppyrit näyttää? Tuo eka hyppyri näyttää Grennolt, että siinä ei pitäisi olla mitään. Mut kun tuo toka on selkeästi paljon isompi, niin mä en ihan tiedä millaiset vauhit siihen pitää ottaa. Mut toisaalta ei siinä voi niin pahastikaan käydä, kun tossa varmaan ei voi mitenkään tulla ihan flatille. Ja jos tulee vähän kummulle, niin ei se ole niin paha. Okei. Okay. No mä menen kuvaa tonne, niin katsotaan miten käy. Sieltä tulee Oiva. Oh, pikkasen meni pohjille. Sneikattiin! Oiva sneikattiin, toi oli kyllä aika paha. Onneksi kaveri osasi reagoida ajoissa. Ok, sellainen aika paha sneikki tuli suoraan sivusta tohon eteen, mut äijällä on onneksi hyvät refleksit, niin osasit väistää tosi nopee. Jep. Mut jos sulla olisi jäänyt silleen vähän jälkijunas, niin kun niin. Olisit huomannut sen, jep. Niin siinä olisi kyllä tullut aika rumaa jälkeen. Jep, näin on. Onneksi osasit väistää ajalla. Jep. Mut ei siinä, nyt on nää isot hyppyrit testattu. Meillä on sen verran paljon temppuja tässä videossa, niin tää video varmaan rupeaa olemaan pikkuhiljaa paketissa. Meillä on täällä kiertoja tulossa ihan varmasti lisää videot, koska tää oli vasta eka kohde. Joten ainakin toinen video. Ainakin toinen video, joo. Kyllä. Ja tämä oli vähän tämmönen chillailuvideo. Mä en ite hirveesti mitään tänään saanut aikaiseksi, joo. Just sen takia, koska oli vähän väsyneet olot. Mut Oiva, nyt tuli aika hyviä klippejä ja saatiin aika niinku monipuolisesti otettua tätä mestaa testiin. Jep. Just kaikki, joo. Reilee ja jep. Nyt nää loppuun vielä nää isotkin hyppyrit. Todellakin, jep. On, joo, ja täällä on oikeesti siis Himoksella oikeesti tosi hyvät puitteet. Koska me jotenkin kelattiin, kun me tultiin tänne alun perin, niin silleen, että me käytiin vaan siellä toisella puolella himosta. Ja siellä me oli aika pienet. Me ei edes tiedetty, että täällä on näin iso mesta. Täällä on niinku ihan jossain niinku tän niinku laskettelun rinteen niinku nurkilla nää. Jep. Niinku hyppyrit. Täällä pitää niinku oikeesti mennä jollekin sivukujille. Joo, mutta täällä on silleen monta eri rinnet, vaikka se on niinku samaa mäkeä, jep. Periaatteessa. Jep. Mut kannattaa ihmeessä tulla Himokselle, tää on kyllä aika hyvä mesta. Ja tuolihissei kans, jos ei ikinä ollut tuolihississä, niin se oli aika hauskaa. Joo. Mut ei sen kummempi. Seuraava video. Pistäkää kanava tilaukseen, tykätkää ja kommentoikaa ja seuraavassa videossa. Joo, kyllä. Moro.